BFF-podin pariin. Minä olen hosti Emilia ja mä hostaan BFF-podia mun parhaan kaverin Selinin kanssa, kutsun myös Amaksi. Hello! Hei, ihanaa olla pitkästä aikaa sun studiolla kahdestaan. Musta tuntuu, että meillä on niin paljon vieraita ja on ollut Kyllä. ihanaa, että meillä on ollut niitä vieraita, mutta musta on niin kiva vihdoinkin olla sun kanssa kahdestaan täällä jotenkin juttelemassa ja vetämästä perjantaita. Ja tosi moni on just toivonut itse tai yllättävän moni on toivonut, että me välillä tehtäisiin lisää näitä kahdestaan Jep. höpöttelyjä, niin tosiaan tänään nyt sitten sitä on luvassa. Jep, vihdoinkin me päästään kahdestaan täällä ole, voidaan vähän jutustella ja päästään puhua teidän kanssa ja ratkoa Kyllä. teidän ongelmia. Nimittäin meillä on se tuttu konsepti <laughs> Ja siis tuolla pulma hän ei ole enää mitään tekemistä perjantain kanssa, koska ensinnäkin me nauhoitetaan tätä maanantaina mm. ja toiseksi tämä meidän jakso tulee ulos torstaina. Eli mm. perjantaise vaan sopii siihen pulman kanssa yhteen sanana, että muuten sille ei enää ole mitään merkitystä Jep. tähän meidän jaksoon. Että ehkä me voitaisiin vaihtaa se pulma päiväksi. Pulma päivä, se voisi olla ihan hyvä konsepti. Joo. No me katsotaan vähän, mikä se otsikko on, mutta mehän alun perin aloitettiin, meillä taisi tulla perjantaisin se jakso ulos. Mm. Ja sen takia se oli perjantai, mutta Olkoon mitä on. Nyt Mut, mennään näillä. Mun on pakko haippaa ennen kuin me mennään tähän pulmajaksoon. Mm. Kattokaa meidän uutta kylttiä. Se on niin hienoa, ja mä mä... rakastan sitä. Kyllä, se on niin hienoa ja meillä on uudet matchaavat mukit. Nämä jo oli viime jaksossa messissä, mutta tota, öö, me ei ehkä niitä päästy haippaan niin paljon. Nyt se on niinku kunnolla tuo seinällä. Ja... Eks niin? Seuraavaksi pinkkejä tyynyjä, pinkkejä verhoja ja kaikki joo. Pinkkiä. Kyllä, kyllä. Pysytään Hieno. teemavärissä. Mutta ennen kuin me mennään meidän kuulijoiden pulmiin, niin pitäisikö meidän vähän avaa, että mitä meille kuuluu, mitä meidän tallikuun on mennyt. Meillä on pitkä aikaa tehty sellaisia kuulumisten vaihtoa. Ei, otetaan nopeasti. Mitä Joo. sulle kuuluu? No mulle kuuluu ihan hyvää, kiitos. Musta tuntuu, että tänään on ollut tosi kiireinen päivä ja mä oon menossa tekemään sellaista ihanaa unelmakartta-seminaaria myöhemmin, mitä mä odotan hmm. ihan sikanaa, koska mä rakastan tätä. Tiedätte, että me rakastetaan manifestointia ja kaikkea siihen liittyvää, hmm. niin se on sellaista, että sä tehään aikakauslehdistä saa siis sanoja ja kuvia ja sitten niinku teet siinä sen sun unelma-manifestointikartan, niin mä en malta oottaa, että mä tekemään sen. Ja muuten musta tuntuu, että, että mun uusi koti alkaa olla aika lailla valmis, mihin mä muutin pari kuukautta sitten. Musta tuntuu, että tämä meidän neljäs tuottari niin on alkanut Joo, joo ne on, tuottari, <coughs> joo, on mennyt silleen, että, että, kaikki niin kun, Tämä periaatteessa alkoi siitä, että mä olin tosi uupunut, mm. ja me ollaan käsitelty sitä tässä tuotantokaudessa, ja mä muutin uuteen kämppään. Musta tuntuu, että kaikki oli jotenkin mukana tässä mun elämänmuutoksessa, ja nyt musta tuntuu tavallaan, että mä oon alkanut selviä siitä mun uupumuksesta, mulla on taas energiaa, mm. jaksamista, tasapainoa. Öö, en mä tiedä, musta tuntuu vaan, että tämän tuotantokauden aikana mä näen niin selkeästi, että mistä kaikki on lähtenyt ja mihin on tullut. Ja mä oon tosi kiitollinen siitä, että missä mä oon tällä hetkellä. Ja en mä tiedä. Mä näen vielä, että on niinku työstettävää edessä, mutta sitä varten kevät on. Se on niinku sellaista omaa aikaa ja mun mielestä mm. kehityksen aikaa. Mutta duunit menee siis perusteen duuniin. Mä oon alkanut treenaa tosi paljon. Musta tuntuu, että, silleen, että tänä kesän tulee olla se mun maan tikiskesä. Nice. Kaikkea tällä. Siis, ei mitään, mutta ei mitään ihmeellistä vielä. Ei ole tullut mitään matkoja. Paitsi, että mä lähden ehkä pari päästä. Okei, okay, ihanaa Lappiin. Hmm. Hmm. Mites sun, Mites sun Öö, No siitä, mitä mä silloin siinä uuden vuoden jaksossa lupailtiin, niin kaikkihan on mennyt aika lailla ympäri. Ja, ja on ollut ehkä vähän sellaista sekavaa meininkiä, tai ehkä vähän sellaista hämmentävää voisi sanoa paremminkin. Et mä huomasin, että joku oli just huomauttanut YouTube-kommenteissa, että et justhan mä sanoin, että mä seurustelen ja sitten nyt uusimmassa jaksossa mä sanoin, että mä oon sinkku ja mitä niinku tapahtuu, niin joo kyllä siis seurustelin, mutta nyt olen taas sinkku gameissa takaisin. Että tota, ollut vähän tällaista, tällaista hämmennystä, mutta muuten on kanssa saanut treenailtua hyvin, tuntuu, että on silti tosi hyvä fiilis tähän tulevaan vuoteen. Mä itse mm. haaveilen tällä hetkellä, että mä lähtisin jonnekin matkalle. Ihanaa. Mun äh, pari parhainta kaveria on just tällä hetkellä ulkomailla, mm. niin mä vähän mietin, että jos mä saisin johonkin väliin mahdutettua aikaa, että mä kävisin moikkaa heitä. Mutta mm. tota, tämmöistä kivaa. Lähtönyt kyllä hyvin. Mieli on ollut hyvä. <coughs> Mä olin silleen, ei niinku parhainta, tai siis silleen, totta kai minäkin olen <tos> täällä. <tos> joo, joo, siis sä kerrankin täällä, mutta siis ne muut. <tos> <tos> joo, joo. Okei, okay, mutta kuulostaa ihanalta. Mun mielestä sun pitäisi ehdottomasti mennä, jos sä voit, mm. koska sille miksi ei, nyt ei sille tapahdu kauheasti mitään ihmeellistä. Ja sille tosta seurusteluasiasta, jos ihmiset sille spekuloi, niin... Joskus on yhdessä ja joskus ei, te, elämässä tapahtuu asioita. Ja niin kuin, tässä välissä, Näin kun tekin kuulette näitä jaksoja, niin on Päiviä ja viikkoja joskus me nauhoitetaan mm -hmm. jaksoja pari viikkoa etukäteen ja näin, niin mm. senkin takia niin muutoksia tulee keep up Kyllä, muutoksia tulee keep up, Mä yritän itsekin keep up kaikkea näiden juttujen kanssa. Mutta vaikka meillä on ollut näin sekavaa ja hektistä ja mm. kaiken näköistä aina meneillään, niin tänään me silti yritetään auttaa meidän kuulijoita Kyllä. heidän pulmissaan. Eli pulmaperjantai, pulmapäivä on näin. sellainen, milloin meillä on ollut inboxi täynnä valmiina odottamassa, että meidän kuulijat laittaa kysymyksiä, pulmia sinne, mitä ikinä on meneillään. Meillä on tullut hirveä määrä niitä ja nyt me yritetään ratkoa teille niitä. Tämä on ollut, me ollaan tehty tämä mun mielestä kahdesti aikaisemmin, tämä pulmaperjantai-konsepti. Me ollaan tehty tämä just ainakin pari Joo. kertaa ja just se, että avataan Instagramiin se inboxi ja sitten siellä otetaan kaikkien kaikkien bff kängyläisten pulmia mm. ja yritetään parhaamme mukaan ratkoa niitä, mutta kuten joka pulma tai jaksossa me painotetaan, meillä on lääkäreitä, meillä on terapeutteja. Me ei ole tasapainoisimpia tyyppejä. <laughs> me yritetään itsekin navigoida yep. tämä elämä, mutta ne vinkit ja neuvot ja tuki, mitä tästä saatte, on mitä saatte teidän ystäviltä tavallaan, mm. että me annetaan teille perspektiiviä parhaamme mukaan ja meidän elämän kokemusten mukaan. Ja Kyllä. ottakaa siitä mukaan ne, mikä teille resonoi eniten jotenkin. Kyllä. Me yritetään parhaan mukaan vastata niin moneen kysymykseen, kun tämmöiseen podcastin jaksoon mahtuu. Jep. Ja me yleensä saadaankin näitä pulmia jopa niinku pitkin tuotantokautta, että niinku mm. jengi toivoo, että tulisi tota, tai että niitä ottaisi huomioon. Mutta tota, me ollaan otettu tähän niin monta kuin ollaan pystytty, niin kuin Mutta mennäänkö ensimmäiseen kysymykseen? Olen valmis vastaamaan pulmaan. No niin, me ollaan valittu täältä ö, jonkun verran pulmia ja mm. vaikka muuten just sun pulmaa ei luettaisiin, niin jotkut pulmat oli vähän saman eli ehkä saat sitten irti kuitenkin jonkun toisen pulmasta jotain itsellesi. Kyllä. Mutta tässä on aika lyhyt pulma nyt alkuun. Nimittäin mm -hmm. kuulijalta on tullut tällainen kommentti. On rakastunut narsistiin. Narsistiin. Narsistihan on se viimeinen tyyppi, kehen sä haluat rakastua. Mm. Ja äh, mä en nyt tiedä, että onko tämä äh, meidän pulman omistajan, meidän kysyjän äh, oma tämmöinen äh, arvio, että, että tämä kyseinen henkilö on narsisti, vai onko se ihminen, niinku, myöntääkö hän ihan itse, että hän on narsisti, vai tota, että et miten, miten tällainen tota, narsisti leima on annettu. Mutta siis jos on kyseessä ihan oikeasti kaikki äh, narsistin täyttävät, miten sanotaan, täyttävät piirteet, täyttävät piirteet ja ominaisuudet. Niin, niin ominaisuudet, niin silloinhan kyseinen henkilö ei ole kykenevä rakastamaan. Mm. Että narsisti ei kykene empatiakykyyn, mikä vaikeuttaa siis suhdetta tosi paljon. Eli narsistinhan, siinä ei ole mitään vikaa, että on rakastunut narsistiin, koska narsistithan osaa hurmata heti. Mm. Ja ne osaa manipuloida, ne osaa sanoa ne asiat, mitä se henkilö haluaa kuulla. Mm. Ne osaa käyttää ihmisien heikkouksia hyväksi, mutta ne ei kumminkaan loppujen lopuksi kykene rakastamaan, eikä ne kykene tuntemaan empatiaa. Eli mun mielestä tässä kohtaa suhteesta on aika niinku turha haaveilla. Tai mm. jos haaveilee, sit voi tulla vaan aika niinku ikävä tie. Niin. Narsistin kanssa ehkä pitäisi niinku tavallaan tiedostaa se, että on narsisti. Mm. Ja käydä terapiassa ja tavallaan niin kuin varmaan vaatii niin kuin parisuhdeterapiaa myös, että sellainen pariskunta, jos toinen on narsisti ja toinen ei, että heillä voisi olla mahdollisuus parisuhteeseen. Niin, tai ainakaan terveeseen sellaiseen. Niin, kyllä. että Se voi olla aika haastavaa. Mä en oikein osaa sanoa yhtään niin kuin tavallaan itse, että mitä, miten niin kuin toi on. Mutta tää tarvii, tää niinku pulma tarvii terapeutia. Joo, tähän tarvitsisi vaan... ihan niinku oman jaksonsa oikeasti niin. tällaiselle aiheelle. Mutta öö, mä sanoisin, että jos vaan mahdollista, niin äh, yrittäisin ainakin itse irrottautua niin. niin. aika nopeasti sille <laughs> tonne et suuntaan. Et oo koska koko. narsisti pystyy kans oikeasti pilaamaan sen toisen ihmisen elämän. Mm. Ja ne on, saattaa olla välillä aika vaarallisiakin tyyppejä, riippuu toki, niinku, että minkälaiset narsistit on kyse, mutta ehkä lähtisin aika nopeasti takavasemmalle tuonne noin niin. tällaisen tyypin kanssa. Ja mä sanoisin, että jos sille vaikka sä ootkin rakastunut, mm. niin rakkautta voi myös kokea kaukaa. Et periaatteessa yleensä narsisti saattaa niinku satuttaa, niin sä voit tavallaan niin erkaannuttaa ja ottaa itse pois siitä tilanteesta ja hänen läheisyydestään, mutta rakastaa ja pitää niitä rakkauden tunteita kaukaa, eikä se tarkoita sitä, että sun tarvii senkaan rakentaa tulevaisuutta tai mitään, koska sillehän Kyllä. ei voi mitään, jos niitä Ei niin, tulee. siinä ei ole mitään väärää, että sä oot rakastunut. Ei. Mm. Ja tota, äh, mä haluan sanoa tähän väliin mm. yhden semmoisen hauskan sanonnan, mitä yksi mun sukulainen, joka on ollut kolme kertaa naimisissa mm. eri henkilön kanssa, aina sanoo, että, että rakkaus on ikuista kohde vaan vaihtuu. Mm, niin, se... toi kannattaa pitää mielessä, että kyllä sieltä tulee hyvinkin tyyppejä vastaan, jotka ei ole narsisteja. Mm. Mm. Se oli hyvä. Seuraava. Seuraava pulma. Tämä on vähän pidempi pulma, oletko valmis? Olen valmis, mä oon pelkkänä korvana. Ongelmana on äiti, joka yrittää parittaa mua melkein jokaiselle miehelle. Mm -hmm. Eilen olivat etukäteen viettämässä minun tämänpäiväisiä synttereitä ja sanoi, oot nyt 24-vuotias, alkaa kello tikittää. On aina ollut sitä mieltä, että lapsia en halua, eli äidin mielikuvituskello tikittää. Jos erehdyn sanomaan, että olen lenkillä moikannut naapuria, joka sattuu olemaan mies, niin siitä tulee hirveä haloa ja kirkon kellot soivat. Ahdistaa, kun olen todella iloinen sinkkuna olemiseen ja päässyt semmoiseen hyvään tilaan itteni kanssa, mutta viikoittain äitini utelee miesasioistani, tuomitsee ja puhuu, kuinka minun iässäni hänellä oli jo ensimmäinen lapsi. Olen monesti sanonut suoraan, että minä en haaveile lapsista, ne ei ole ikinä kuulunut mun suunnitelmiin, että anna olla. Miten saan äidin tajuamaan tämän ja jättämään mun miesasiat rauhaan? Osittain tämän takia mua ei kiinnosta edes käydä treffeillä, enkä käytä mitään deittisovelluksiakaan enää. Kun äiti sai kuulla, että menen tänään viettämään synttäreitäni niin yksin ravintolaan, josta varasin itselleni pöydän, nousi siitäkin haloo. Mä nautin omasta seurasta ja haluan mennä yksin viettämään minä aikaa, mutta sekin on väärin. Okei, eli pulmana on äiti, joka painostaa parisuhteeseen ja, eikö tässä ollut, että lapsienkin niin kuin, tekemiseen? Siis mun ensimmäinen niin kuin, asia, mistä, mikä mua niin kuin, nauratti tässä, mm. jos mä voin ottaa tämän käteen, tämän puhelimen, missä tämä pulma, niin mä käyn tämän läpi, niin tota, toi, toi, että oot nyt 24 josta kello tikittää. Sehän on että, nuori! Siis herra jästäs, jos hänellä kello tikittää, niin empu! Mitä meillä tapahtuu? Se kello on johonkin niinku, käynyt loppuun. on, loppu. <laughs> -akku on niinku, it's ajat gone, sitten. it's gone, Että et ihan hyvin meilläkin Kyllä. menee. Terkkuja sinne äidille, että ei tota, mä sanoisin, että 24 on tosi nuori. Mm. Ei ole niinku mitään hätää. Maailma on muuttunut tosi paljon siitä, kun sinun äitisi on mm. ollut 24 tai 20. Et nykyään, tiedätkö nuoret, varsinkin kaupunkilaiset, en tiedä, mistä tämä... Henkilö on kotoisin, mutta ei. ei niinkun, mä veikkaan, että niinku naimisiin meno ikä naiselle ei ole 24 eikä tavanomainen. Ja myöskin synnytysikä tilastollisesti on varmastikin korkeampi. On varmasti. Että, mä veikkaan, että nämä niinku, asiat, kun sanot äidilles, niin se on hänen niinku, tavallaan oma ongelmansa, jos hän toivoo, että sä elät tietynlaista elämää, koska tämä on sun elämä mm. ja sun pitää elää sellaista elämää, kuin sä haluut jos sä et halua lapsia tällä hetkellä tai ikinä, se on sun oma päätös. Jos sä haluat mennä synttäreillä yksin ravintolaan tai milloin ikinä, niin sekin on sun, se on sun elämä. Saisit tehdä mitä haluaa. Että tota, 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 miten saat sun äidin tajuamaan kaiken tänne jättämään sun miesasiat rauhaan, niin ehkä, ehkä niin kun... Vaikea sanoa, kun sä oot sanonut hänelle suoraan myös, että en mä tiedä, ehkä mä niin ottaisin vielä tilastoja esille, tai sitten mä puhuisin niin myös mun tunteista. Että... Kyllä, äiti sä loukkaat mua, kun sä puhut näistä asioista, koska kaiken sen vihan ja suuttumuksen ja turhautumisen alla on varmaan niin pahoitettu mieli siitä, että sulta vaaditaan asioita tai että sun vanhempi vaatii sulta asioita, koska hän haluaa, että sä elät jollain tapaa. Niin kokeilisin sitä ja en tiedä sille periaatteessa, niin kuin ehkä jopa olisin jo silleen, että mun on pakko vetää mun rajoja, että mikäli sä et niin lopeta tätä tai kykene niin kuin ole kommentoimatta, mm. niin se Sä haluaa halua hänelle avautua ja kertoa. Ja ehkä jopa rajoittaisin siinä vaiheessa sitä kommunikaatiota ja asioiden kertomista niin, että hän ymmärtää ne sun rajat. Että niitä olisi vähän niin kuin tavallaan pakko vetää. Kyllä. Ja sitten kannattaa myös sanoa, että hei, et, et toi sun painostus ja tommonen hoputus tämän asiankaan ei niin kuin helpota tätä tilannetta ja tällaista pientä ahdistusta ollenkaan. Mm. Että tota, et, et kannattaa heittää se pallo kanssa vähän siihen suuntaan, että et mitä enemmän sä hoputat, niin sitä hitaampi toi todennäköisesti tulee toteutua ja se asia vaan ahdistaa entistä enemmän. Kyllä. Mutta, ja mä ymmärrän se, että periaatteessa sul, niinku, lähtee fiilis siihen deittailuunkin mm. siitä, että sulla on tavallaan paineita siitä sun oman äidin takia ja niinhän sen ei pitäisi olla, koska deittailun pitäisi olla hauskaa. Ja sen kuuluisi olla tavallaan lisämauste elämään, sen ei kuulu olla se koko elämä tai se sun... Niin pääpointti, miksi sä oot täällä, niin ei ole luultavasti se, että sä vaan meet parisuhteeseen ja hankit lapsia mm. tai deittailet. Että tavallaan, jos se on sulle tärkeä asia elämässä ja tapa, miten sä tykkäät elää, niin totta kai siinä vaiheessa joo, mutta jos se ei ole niin sun pitää anteeksi pyytelämättä elää sitä elämää, missä sä tuut onnelliseksi. Kyllä. Mutta paljon siis tsemppiä ja toivottavasti niin kuin Saatte keskusteltua ja saat ehkä sun äiti niin kuin ajan kanssa myös ymmärtää. Mutta toi vaatii varmaan että sä alat vetää rajoja oikeasti. Mm. Sä rajujakin rajujakin rajoja teidän kommunikaatioon ja yhteydenpitoon, mikäli hän vaikuttaa oikeasti niin paljon, että sua ahdistaa ja sä et, et se vaikuttaa jopa siihen, että sä et halua deittailla. Niin sit sun on ehkä pakko ottaa vähän etäisyyttä. Mm. Ja se on tosi vaikea, vetää rajoja oman vanhemman kanssa. On, se on oikeasti on. yllättävän vaikeaa, koska kumminkin lapsuudessa se vanhempi on ollut sulle se auktoriteetti. Kyllä. Niin sitten yhtäkkiä sun pitäisikin kertoa, että jotain pitää tehdä toisin tai vetää jotain rajoja. Se on vaikeaa, mutta aikuisena, kumminkin jo silleen 24-vuotias, sä voit sanoa, että kyllä äiti, olen 24-vuotias. Ja tässä iässä mä vedän mun omat rajat ja tässä se menee. Kyllä, just näin. Otetaanko seuraava pulma? Mennään seuraavaan pulmaan. Mm -hmm. Eli ensinnäkin kommentti Yes, vihdoin pulma perjantai. Mulla on ollut pitkäaikainen ystävä, ollaan tunnettu yläasteelta asti eli yli 10 vuotta ja ollaan oltu välillä enemmän ja välillä vähän vähemmän tekemisissä. Nyt viime aikoina olen huomannut, että hän puhuu todella törkeästi muista ystävistään, kommentoi heidän ulkonäköä, elämänvalintoja, ihmissuhteita jne. ja kaikki puhelut hänen kanssaan toistaa samaa kehää. Hän valittaa töistään juorua ystävistään, vähättelee muita ja nostaa itseään ylöspäin. Hänelle eräs tinder jatka tuossa hetki sitten tokaisi, että oletko huomannut, että sulla on koko ajan tarve olla kaikessa parempi ja koet, että olet kaikessa oikeassa. Ja tämä ystäväni oli täysin pöyristynyt tästä kom kommentista. Mietin, että pitäisikö mainita tuossa olevan kyllä myös totuutta. En halua loukata häntä ja hän on välillä todella ihana rehellinen ja hauskaa seuraa. Mutta jatkuva negatiivisuus ja muiden lyttäminen on todella raskasta. Miten ottaisitte asian puheeksi, vai onko parempi, että vain pitää etäisyyttä? Sääntö numero hän on se, että jos sun kaveri puhuu sen muista kavereista tai läheisistä paskaa ja arvostelee tosi paljon, niin se tekee sitä ihan samaa susta silloin, kun sä et ole kuulemassa. Että toihan on ihan niin kuin ystävyyden ykkössääntö, Ja mä en ehkä luottaisi tuollaiseen henkilöön. Mutta tota, jos tässä on nyt kyseessä tosi hyvä ystävä ja pitkäaikainen ihana tyyppi, muuten, että varmasti hyviä puolia muuten tuossa henkilössä mm -hmm. on, jos se ystävyyssuhde on kestänyt kymmenen vuotta, niin öm, ehkä mä tuossa kohta ottaisin vaan puheeksi hei, että sä oot tosi hyvä tyyppi, mä rakastan sua, mutta yksi asia häiritsee. Ja sit selittää just tuonne tommonen jatkuva arvostelu tai negatiivinen ää, puhetapa. Muista ystävistä on vähän silleen huolestuttavaa, että oot, oot itse huomannut, että, että kun sun Tinder-deitti kommentoi, että sulla voisi olla tämmöistä vikaa, niin ehkä se pitää ihan paikkaansa ja sille, että miten me voitaisiin tehdä, että sä pääsisit tuosta vasta eroon. Joo, mä ehdottomasti mm. niin ottaisin asian puheeksi, koska vaikka on mahdollisuus, että koska hän kohtelee muita ystäviä näin, en tiedä, otko sä sitten hänelle läheisempi kuin ne muut vai etäisempi, mutta mikäli siellä on saman tyylisiä ystävyyssuhteita kuin teidän, niin on hyvä chanssi, että hän myös sinusta puhuu noin, missä kannattaa olla varovainen. Mutta toinen asia, mä ottaisin asian esille, koska jotkut ihmiset ei osaa olla ystäviä, koska niille ei ole ikinä ikin oltu vaikka itse hyviä ystäviä. Tai mm. mitä vähän niin kuin sä et osaa rakastaa tai sä rakastat niin kuin sua on rakastettu, niin... Näyttäisin tavallaan mitä ystävyys on, eli se on rehellisyyttä. Se on välillä sitä, että sä joudut sanomaan tosi suoraan ja toinen pahoittaa mielensä. Esimerkiksi tässä tapauksessa sä joudut ehkä sanomaan, että hei, että mä en ole uskaltanut sanoa, mutta toi, että jopa toi tuntematon ihminen tavallaan niin kuin näki nämä piirteet sinussa. Ja just toi negatiivisuus niin vaikuttaa, että tällä ihmisellä on tosi painavaa negatiivista energiaa, mikä vaatisi niin purkamista. Tosi niin kuin paljon sä oot kontrolloinnin tarvetta, jos hän kommentoi niin kuin parisuhteita, ulkonäköä ja elämävalintoja. Toihan on silleen, että sä haluat kontrolloida jostain syystä niitä muita tai mm. ehkä sä oot kateellinen niistä. Et vaikuttaa että siinä on aika paljon sellaista toksista ja myrkyllistä niin energiaa sille ihmiselle itsellään. Ja kyllä, että mistähän se voisi olla lähtöisin. Niin, mistä se et enemmän niin kuin se, että mikä se on se ongelman juuri, mistä se tulee, haluat ystävänä lähteä rehellisesti kertoa ton ja purkaa sen kanssa sitä mutta se on loppujen lopuksi hänen vastuulla niin itse pohtia sitä, mennä mahdollisesti terapiaan ja miettiä, että mistä nämä myrkylliset käytösmallit johtuu. Ja jos se on niin vielä ihan täysin itsekielossa tosta, mm. eikä pykene yhtään katsomaan itteensä, niin silloin niin tilanne voi olla se, että hän ei ole valmis muuttua, ja silloin se on vaan hyväksyttävä. Kyllä. Koska jos esimerkiksi Empu sanoisi mulle, että jonkun kommentin, että tai varmaan jos joku, niin mä kävisin ja joku arvostelis mua jollain tapaa, niin kyllä mä varmaan kysyisin sulta, että mitä mieltä sä oot, onko tuossa totuuden perää, koska mua huolestuttaisi aidosti, mm. että hei, että joku tuntematon ihminen kommentoi näin. Että kyllä mä luotan tavallaan niihin mun läheisimpiin ihmisiin enemmän, että sit mä varmistaisin sen kyllä. tunteen. Hyvä pointti. Joo. Mutta rehellisyys, mä uskon, on tässä vaiheessa se paras ja pelottavin varmasti, mutta paras vaihtoehto. Seuraava pulma. Mitä tehdä, kun eksän hyvä kaveri on varattu, mutta flirttailee selvästi mulle? Okei. Okay. Siis eksän hyvä Hän, kaveri. Joo. Eli siis periaatteessa sun eksän hyvä kaveri, hän on varattu, mutta hän, okei, okay. mutta onko tämä ongelma se, että se on varattu? Vai, vai se, että se on sen eksän kaveri? Niin. Tuossa on vähän <laughs> niin kaksi ongelmaa. Mä näen, että tuossa on niinku, kaksi ongelmaa, se on sun eksän hyvä frendi ja se on varattu, Jep. joten jos sä kysyt mult mitä tehdä, niin sille luoti tulee väistää. Kummastakin suunnasta. Niin, <laughs> Tavallaan silleen niin ei, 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 älä anna sen osuun. Tässä ei niin selviä, että haluatko sä, tai ilmeisesti sä ehkä haluat tehdä jotain, koska miksi tämä on muuten pulma? Vai onko kyse siitä, että se on susta, jos se on susta epämiellyttävää ja sä et halua, että hän tekee, niin, niin ehkä vastaat hänelle vaan, että hei, et mä huomaan, ihan niin kuin vaan rikot sen kaiken jään siitä ja sanot, että hei, mä huomaan, että sä niin kuin yrität mua, mutta valitettavasti mä en ole kiinnostunut. Mm. Mutta taas toisaalta jos ongelma on se, että sä itse niin kuin vastailet ja viet sitä asiaa Just eteenpäin, näin. niin ehkä niin kuin miettisin, että mihin soppaan on menossa ellei sitten kyse ole oikeasti siitä, että sulla on aidosti tunteet tätä ihmistä kohtaan ja sä voisit oikeasti rakastaa sitä tai sä haluaisit katsoa ton Jep. kortin, niin en mä tiedä, siinä vaiheessa varmaan sä sanot silleen, että pitäisikö sun erot tosta sun nykyisestä ja... Selitetään eksälle, että mikä tilanne ja näin. Kyllä, ja pyytää tavallaan sille hän, hän mm -hmm. hänen ystävänä pitäisi ehkä sanoa, että haluaa vieä ulos tai mitä ikinä tai katsoa ton kortin sun kanssa, että... Jep. Ei se ole tavallaan edes sun vastuulla mikään tästä asioista. Mutta sun vastuulla on se, että millaisen elämän sä haluat itsellesi rakentaa. Kyllä. Ja jos tilanne on nyt se, että tämä flirttailu on epätoivottua, niin mä ainakin olisin vähän suoraan silleen, hei, että ymmärtääkseni sulla on kumppani. Mm. Ja plus, että tässä on tämmöinenkin juttu taustalla, että sä oot mun eksän hyvä kaveri, että tota voidaan jättää tämä niinku flirttailu tähän näin. Että yep. et sä oot hyvä tyyppi, mutta jatketaan ihan vaan frendeinä. Yep. Yksinkertaisesti. Okei. Okay. Sitten. Miten oppii arvostamaan itseään enemmän eikä tyytyä huonoihin miehiin? Okei. Toihan on se, mitä varmaan tosi moni ainoa miettii, olisi niin mies tai nainen tai suuntautuminen, mikä tahansa. Yep. Mutta tota, mä just itse asiassa tarkistin, että maailmassa on kahdeksan biljoonaa ihmistä. Mm. Niin tota, kyllä on varmasti... Biljo... Niin, biljoonaa. Niin, Miljardia. Biljardia. No joo, e englanniksi biljan mä sen. Tota, ähm, kyllä sieltä löytyy hyviäkin yksilöitä. Kyllä löytyy hyviä yksilöitä. Niistä kahdeksa, kahdeksasta miljardista. Joo, kyllä siellä varmasti on yksi tai kaksi hyvää <coughs> yksilöä. Yksi <coughs> hyvä mies. Niinku... Ilmoita, kun <coughs> <löydät. tos> se löydät Ei, mutta oikeasti luottamus tähän asiaan. Mä sanoisin, että äh, miten arvostaa itseään enemmän on se, että no, Ensinnäkin niin kuin... Näytä heti, että millaista kohtelua sä ansaitset. Joo. Mun mielestä on heti siitä ekasta sekunnista asti, kun sä oot treffeellä sen kanssa. Mm. Mä olen ainakin tehnyt silleen, että se mies ei tota, avannut mulle ovee, mm. kun me mentiin ravintolaan. Mä olin silleen, aha, selvä. Mm. Sitten mä jäin seisos sinne suljetun oven taakse. Sitten mä katsoin, kun se kävelee sinne raflaa. Sitten hetken kuluttua se kävelee takaisin ja avaa se oven mulle. Mä olin silleen, niin, kiitos. Siis, ei, mutta nimenomaan, että tavallaan sun pitää näyttää... Mm. Ihan pienillä miten, jutuilla. Joo, että miten sua kuuluu kohdella, mutta tietenkin jos se ongelma on se, että et itsekään tiedä, miten sua kuuluu mm -hmm. kohdella, niin ottaisin ehkä hetken aikaa olla niinku ja miettiä, että okei, mitä mä haluan, mitä mä ansaitsen, millaisen kumppanin tai millaisia deittejä mä haluan. Että tavallaan ei, ensinnäkin tyytyminen on niinku maailman typerin juttu. Ja monet, musta on, että monet tyytyy ja jää johonkin parisuhteeseen, mm -hmm. koska niitä pelottaa olla yksin. Niitä pelottaa, että ne ei tule löytää ketään. Mutta jos sä oot, itse asiassa mä en saisi sanoa, että jos sä oot nuori nainen, ihan sama minkä ikäinen sä oot, mun mielestä ikinä ei pidä tyytyä. Mä voin sanoa, että ihan oman elämän kokemuksella, niin olen deittailut jonkun verran, olen ollut parisuhteissa, ja tavallaan aina kun se on tuntunut siltä, että mun pitäisi tyytyä, niin mua pelottaa ottaa se askel lähteä siitä, mutta aina on tullut parempaa. Ja kyllä mä välillä vieläkin mietin, että no oiskohan pitänyt tyytyä tohon tai tähän, mutta sitten sieltä tulee se parempi tyyppi ja mä oikeasti uskon, että meille kaikille on se tyyppi tai monta tyyppiä, joka saa sut tajua, että ei vitsi tämän takia, se ei toiminut kenenkään muunkaan. ja Just tässäkin näin. tilanteessa, niin kuin, en mä tiedä että totta kai se on sun oma duuni niin kuin itse arvostaa itse se oppi, arvostaa itse se miettiä, mitä sä ansaitset ja millaista kohtelua sä ansaitset ja vetää ne rajat etkä sitten antaa mahdollisuutta jollekin ihmiselle, jos ei se kohtele, se on sillä tavalla, mitä sä ansaiset. Ja se ei välttämättä edes johdu siitä, että se ihminen haluaa kohdella se huonosti. Se ei välttämättä vaan osaa. Ja silloin on... se ei ole sulle se oikea tyyppi. Jep, ja sitten kannattaa myös miettiä, että okei, että jos ne kaikki miehet on ollut huonoja, niin tota, kannattaa etsiä niitä miehiä jostain muualta, kuin mistä on aikaisemmin etsinyt. Et ehkä ne ei löydykään sitten just vaikka, niinku, tässä ei nyt tarina kerro, mutta baarista tai jostain. Tai kannattaisiko mm. katella vähän sen oman Tyypin ulkopuolelle. Tosi moni aina sanoo, että tykkää vaikka rentuista, mm. että kannattaisi katsoa, jos löytyisi jotain toisen tyyppistä. Että en tiedä, ehkä kokeilisin itse jotain tällaista. Se voi olla hyvä. Okei, okay. seuraava pulma, pulma perjantaihin. Mm. Mitä tehdä, jos tuntuu, että on kaverisuhteessa ainoa, joka kyselee aina, että voitaisiko nähdä, tehdä jotain ja tuntuu, että sitä toista ei kiinnosta ikinä? Ja kyseessä on siis paras kaveri, eli vaihtoehtona ei ole lopettaa sitä kaverisuhdetta. Joo, hmm. eli periaatteessa tuntuu, että itse tekee enemmän eforttia kuin toinen. No, ehkä tässä vaiheessa kommunikaatio on paras, koska jos se on sun paras ystävä, niin oletettavasti hän haluaakin kohdella sua hyvin ja hän haluaakin nähdä myös sua ja tehdä eforttia, mutta voi olla, että se aina ehkä voi olla, että sulla on enemmän aikaa, voi olla, että sä aktiivisempi osapuoli. Tämä on ehkä vähän samanlainen tilanne kuin mitä äsken sanoit, että sä tavallaan itse näytät jokaiselle ihmiselle sun elämässä, kenen kanssa sulla on että miten, sua, miten sua tulee kohdella. Eli jopa ystäville, jos ne on tottunut, että sä laitat niille joka viikko viestiä, teet sen effortin, niin ne, niin, ne ei vaan oleta, ne ei edes tajua, että niiden pitäisi tehdä. Et joskus se, että sä ilmastat niille, että hei, että musta olisi kiva, että välillä on huomannut, että mä ehdotan vaikka nyt on ehdottanut monta kuukautta enemmän, että nähdään, ja vaikka tässä kuussa enemmän, että me nähdään, niin sitten se toinen voi huomioida sen ja olla sillä, oho, mä en huomannut. Mm. Ja sitten korjata sen, että ei se sen vakavempaa ole. Että tavallaan niinku se asia sun ystävälle, ja jos se on sun paras ystävä, niin se varmasti haluaa kehittää tätä puolta itsessään, mutta ei se osaa kehittää sitä puolta, jos ei se tiedä, että se on ongelma. Jep. Mä myönnän, että mä semmoinen, että mä välillä otan tosi huonosti mukavereihin yhteyttä, ja saattaa mennä vaikka päiviä, että mä oon vaan kotona tai viikkoja, ja sitten mä huomaan silleen, niin, joo. että joku just huomauttaa, että sä et ole muuten soitellut. Susta ei ole kuulunut, sä et ole vastannut viesteihin tai puheluihin, ja mä oon vaan ollut semmoisessa omassa zoonissa, että, että, se ei välttämättä ole semmoista mitään henkilökohtaista, tai niin. että ei arvostaisi sitä ystävyyssuhdetta, vaan jotkut just vaan tarvitsee enemmän sellaista omaa tilaa. Mutta mä itse oon just ottanut tavoitteeksi, että, että mä skarppaan siinä enemmän, että mäkin on se aktiivinen osapuoli, joka kyselee ja soittelee ja näin. Joo. Sekin tapahtui silleen, että mun kaveri vaan huomautti mulle siitä. Niin, kyllä. Ja mm -hmm. sitten sä niinku mietit sitä asiaa ja voi olla, että aluksi ihmiset yleensä, kun niille antaa tavallaan kritiikkiä, vaikka se olisikin rakentavaa, niin ne saattaa aika niin pelästyä sitä tai mm -hmm. ottaa sen huonosti, niin ehkä muistaa myös siihen alkuun vähän pehmitellä ja sanoa, että sä oot mulle niin tärkeä ystävä ja tärkeä osa mun arkea ja mun elämää, et, ja että mulla tulisi siitä arvostettu ja parempi olo tavallaan ystävänä. Mm. Että sen lempeyden ja rakkauden kautta sitten menee siihen. Ja mikä tässä on tärkeää, mun mielestä tässä kommunikoinnissa siinä, että sä kommunikoit ajoissa on se, että ennen kuin sua alkaa oikeesti ärsyttää, turhaututtaa ja sä oot vihanen, koska silloin se asia tulee ulos varmasti tosi aggressiivisesti ja vihaisesti ja silloin siitä voi tulla riita. Mm. Että se on niin se ongelma. Koska sit jos sä sanot, sen tulee rakastavasti ja lempeästi ja jos se vielä siitä tulee riita, niin that's not on you. Kyllä. Ja se kyllä tulee tajuus varmasti reflektoinnin kautta. Kyllä. Okei. Seuraava kysymys. Pulma päiväkysymys. <laughs> Onko teidän mielestä kerran fuckboy, aina fuckboy totta? <laughs> Sillä tavallaan. Kumppani on ollut useissa suhteissa, joiden aikana esim. virtailut muille naisille ja ollut houkutuksia heitä kohtaan. Ei ole ikinä pettänyt kuitenkaan eksiään. Hänellä on pääosin vain naiskavereita, itsellä on luottamusongelmia ja kumppanin historia ei ole ainakaan niitä parantanut. Kertoi myös, että hänellä on ollut addiktio naisiin ja seksiin nuoresta pitäen. Ollaan myös tosi alussa suhteessa, en haluaisi luopua tässä vaiheessa ja yrittää ja haluaisin yrittää vain luottaa hänen. Uskotteko, että ihminen voi muuttua? Ja toinen aiheeseen liittyvä kysymys. Jos kumppani valehtelee, ettei seuraa eksänsä somessa ja jää siitä kiinni, onko kyse pelkästä uteliaisuudesta? Red flag, red mut flag! Siis, Minkä takia äh, tuosta pitää valehdella? Mutta sille, miksi sä valehtelet ja myös toi asiahan selviää? Niin Ihan niin kuin yhdellä, yhdessä sekunnissa. Pari klikkiä. Ö, Onko kyse pelkästä uteliaisuudesta vai tunteista tällöin? Pyysin kyllä anteeksi ja lopetti seuraamisen. Onko teillä tällaisia kokemuksia? Kumppani myös seuraa somessa vähäpukeisia naisia ja seksuaalista sisältöä, eikä nähnyt niissä mitään väärää. Tämä on muuten yleinen asia, mistä naiset mun mielestä kokee mm. niin mielipahaa. Mainitsin, että koen itse tästä pahaa mieltä enkä tykkää. Ja lupa, hän on luvannut anfollaan näitä tilejä. Okei. Okei. Okay. Um, Kerran fuckboy, aina fuckboy. Uskotko siihen? No, mä sanoisin... Että ehkä iän myötä tuommoinen saattaa jäädä niin kuin miehillä niin, vähemmälle. Niin, Kyllä, mutta tota, kyllähän siinä on riskinsä. Mä uskon kyllä vähän siihen, että okei, että tuossa on muutakin selkeästi vähän semmoista niin kuin luottamusta rikkovaa. Kyllä. Tekijää, just esimerkiksi, että seuraa sitä eksää ja sitten valehteli siitä ja sitten unfollas ne. Ja musta tuntuu, että, että tämmöiselle fakboille ja semmoiselle tyypille, tyypilliselle fuckboylle, sillä löytyy ihan omanlainen kumppani. Mm -hmm. Joka on tosi semmoinen niinku ylirento ja ymmärtäväinen, jota periaatteessa ei haittaa. Näytä. Mä oon niinku itse huomannut silleen mun joistain kavereista, että tämmöisten tyyppien kanssa se suhde sit niinku onnistuu. Mutta Oikeasti. musta tuntuu, että tämä henkilö ja tämä mies on ihan eri planeetoilta. Ja ne ei ehkä ole valmis. Se tuntuu, että tuo mies ei ole valmis luopumaan tietyistä asioista. Just esimerkiksi vähän puke pukeisten naisten seuraaminen tai eksän seuraaminen. Et tuntuu, että tässä ollaan vähän jotenkin eri taajuudella tässä suhteessa. musta tuntuu, niinku, että se on ton ongelma. Musta tuntuu, että niinku, ehkä toi addiktio, nais, että hän on itse myöntänyt, että hänellä on addiktio naisin kautta seksiin, on jo se red flag. Että mm. tavallaan se addikti, hän, siihen kuuluu valehtelu. Ja hän on niinku valehdellut sulle sellaisista asioista, mistä, hän, mistä normaali ihminen tajuu, että hän jää kiinni esimerkiksi eksän seuraamisesta, mikä ensinnäkään, no, Mä ymmärrän, että se on haaste sulle tässä vaiheessa, koska niin kun, sä et voi luottaa sun kumppaniin, mutta kannattaako sun olla kumppaninkaan, kehen sä et voi luottaa? Ja siis addiktion kanssa oleminen vaatii ihan omanlaisensa persoonan, koska sun täytyy tavallaan hyväksyä se, että siinä tulee reilapseja ja antoa se, niin oh, se vaatii niin paljon, että mä sanoisin, että, että ja varsinkin seksiaddiktiot, että sä ei. ei niin kun, Mä en tiedä, onko se edes niinku tavallaan mahdollista, että sellainen ihminen ilman terapiaa ja paljon mm. apua pystyy olla esim. pettämättä. Kyllä. Niin en ole ihan varma. Tuossa on tosi paljon asioita, mitä pitää lähteä työstä ja mahdollisesti just sille jonkun ulkopuolisen tahon, vaikka just mm. terapian kautta. Että onnistuu, voisi onnistua. Että tota, toki jos uskot, että tämä on ehdottomasti se tyyppi, kenen, kenen kanssa näet, että sä oot sun koko loppuelämän, mm. niin sitten ehkä kyllä joo lähtisin sinne terapiaan ja keskusteleen noista jutuista, mutta tota, toi olla tosi pitkä ja kivinen tie. Kyllä, kuulostaa tosi hankalalta ja, ja kun sä kysyit tästä, että onko niinku tunteita, niin mä vähän veikkaan, että tässä ei ole kyse ollenkaan tunteista niinku esimerkiksi eksää kohtaa mm. ja varsinkin, jos hän seuraa somessa näitä vähäpukeisia naisia, niin en usko, että kyse on siis ollenkaan mitenkään, että hänellä on tunteet niitä kohtaan, mutta ehkä niinku... Se on just se addiktio. Se on se addiktio sitten ehkä, mikä siinä on. Ja tavallaan niin kuin, koska kyllähän eihän sen edes tarvitsisi tavallaan seuraa heitä, kun kyllähän sä pääset näkemään niitä kuvia ilman, että sä seuraat, jos sun tekee mieli tavallaan näin. nähdä ja ruokkia sitä. Joo, ja sitten mä ymmärrän, että jos tuosta niin kysyjä on keskustellut, että se ei tunnu kivalta, että sä seurailet näitä ja se silti seurailee, niin minkä takia sit se jatkuu? Niin. Ehkä niin kuin tässä vaiheessa joko sun on pakko tavallaan miettiä, että haluat sellaista tyyppi, joka jaksaa katella tuollaista mm. ja haluatteko yhdessä mennä tuolla läpi ja haluuko hän parantaa tapojaan, vai ehkä on parempi niin kuin sit tavallaan vetää ne omat rajat ja miettiä, että ansaisitko sä ehkä jotain muuta. Ja jos mm. sä pidät häntä niin kuin ensinnäkin fakpoina, niin... Lähtökohta on jo vähän huono. Lähtökohta on <laughs> vähän huono, koska tavallaan kaikilla on menneisyys. Kyllä. Jotkut voineet dateilla vähän enemmän kuin toiset. Mm. Niin... Ja eikä siinä mun mitään pahaa, koska jos sä tapaat jonkun ihmisen, joka on vaikka tosi paljon, niin mm. musta on aina kiva ajatus, koska mä ajattelen, no vitsi, ihanaa, että se on kokenut paljon, niin se tietää nyt, että vihdoinkin. Se niin. tietää, mitä se saa. Tietää hyvän sä... päälle, se on nähnyt kaikkea, Kyllä. mutta silti se valitsee niin sut. Mutta joo, niin. Mut jo, tässä ei ehkä ole kyse siitä. Mm. Todella todella vaikeita pulmia. Jep. Oliko se tää? seuraava? Seuraava pulma. Ystäväni seurustelee, mutta käyttäytyy aina baarissa ja juhlissa muita naisia kohtaan tavalla, jota en itse hänen kumppaninaan hyväksyisi. Tätä on jatkunut jo puoli vuotta, olen ajatellut, ettei asia kuulu minulle. Kuitenkin huomaan tuntevani huonoa omatuntoa joka kerta, kun näen vastaavaa käytöstä enkä puutu asiaan. Olen tavannut hänen tyttöystävänsä useaan otteeseen, mutta emme ole, emme ole ystäviä. Kaikin puolin ihana ja upea mimmi. Mitä mieltä olette? Sallottaisiko minun ottaa asia esiin joko ystävälleni tai hänen tyttöystävälleen? Jos olisin samassa tilanteessa, haluaisin itse tietää selän takana tapahtuvasta käytöksestä. Pelkään, että ystävyyssuhteemme kärsii, jos puhun asiasta. Mitä teen? No, voin hmm. sanoa, että eka asia, mitä sä teet, on, sä et puukota sun frendiin selkää ja me puhuu sen mimmille. Joo, munkin mielestä... Niin silleen, älä tee sitä ainakaan <laughs> ensimmäisenä. Siis älä tee sitä ensimmäisenä, niin kuin jos tämä on sun ystäväni niin ehkä sä kommunikoit silleen, että miksi sä käyttäydyt mm. näin, ootko sä onnellinen, voitko sä olla avuksi hänelle jotenkin, että hän voisi niinku päästä pois tällaisesta, että miksi hän käyttäytyy näin huonosti, että tätä hänen kumppaniaan kohtaan, että ehkä niinku enemmän niinku lähestyisi sitä ystävää, että mistä tässä on kyse. Joo, tai kysyy, että hei, onko sun kumppani muuten tietoinen, että viihteellä sä flirttailet paljon, niin. tai että miltä susta tuntuisi, jos se toimisi samalla tavalla, et... Koska tässä ei tule ilmi, että minkälaiset rajat niillä on siinä suhteessa. Kyllä. Et ehkä niin kysyisin sitä ja tavallaan sit, jos se vaikuttaa, että menee vaikka huonosti ja hän siitä syystä, syystä niin käyttäytyy juhlissa tai missä ikinä sitten muita naisia mm. kohtaan virtailevasti tai miten ikinä tavalla mitä et hyväksy, niin ehkä niin olisi sen tukena ja auttaisi häntä. Mutta kanssa voit vetää, jos sulle tulee tuossa epämukavaa olla, niin tietysti sä voit niin vetää omat rajat ja sanoa hänelle, että hei, että... Mulla tulee aika epämukava olo tästä, että sä niinku, tuot sun tyttöystäväsi meidän kanssa ja me frendataan ja näin. Mm. Ja sen jälkeen niin kun sä teet noin, että tavallaan mulla on epämukava siitä, että sä voit myös tavallaan kommunikoida sen sun tunteen. Kyllä. Mutta silloin hän saa päättää, että haluaako hän jatkaa käytöstään. Ja kannattaako teidän silloin yhdessä viettää aikaa baarissa tai juhlissa, jos esimerkiksi alkoholi tai mikä ikinä saa hänet käyttäytyä tällä tavalla. Jep. Ja ainakin sanoisin, että hei, et jos mä olisin sun tyttöystävä tai mulla olisi kumppani, joka tekisi noin, mm. niin mua harmittaisi, että oot sä miettinyt sitä tuollaiselta kannalta. Niin kyllä. Ja just sille lempeästi ja rakentavasti, mm. eikä silleen hyökkäävästi tai mitenkään tuomitsevasti, koska ei voi tietää ikinä jotenkin, mitä, mitä jengi niin omassa parisuhteessa on. Ja just näin. Ehkä tämä tyyppi ei tavallaan ole valmis seurustelemaan tai ilmenee huonosti, tai sitten niillä on löysemmät rajat, tai mitä sen sanoisi, niin kuin, Ehkä niillä on eri rajat kuin mitä sulla on, mm. ja ne ei välttämättä sitä muille kerro, koska sellaisiakin pariskuntia on. Eikö se, ole sun se on mun. Okei, okay. seuraava pulma. Miten päästä yli ex ystävästä kun erosta on jo monta kuukautta, mutta ajatukset edelleen pyörivät hänessä? Eron jälkeen ollaan oltu vähän on-off-suhteessa välillä hengattu ja vietetty aikaa ja yritetty saada toimimaan, ja sitten taas riidellään. Nyt tilanne on se, ettei pidetä yhteyttä, eikä häntä tunnu mä enää kiinnostavan, vaan on jo muut mimmit mielessä. Mun ajatukset on kuitenkin koko ajan hänessä, ja kaikki muistuttaa meidän yhteisistä ajoista, ja koko ajan haluaisin edelleen tietää, mitä hänelle kuuluu ja miten menee. On yrittänyt jatkaa elämää ja elää mun healing-eraa, mutta tuntuu, ettei siitä vaan yksinkertaisesti tuu mitään. Onko teillä jotain vinkkejä tähän? Okei, eli nyt tuli... Useampi kuukausi sanoi, että oli erosta. Joo, erosta on monta kuukautta, mutta ajatukset edelleen hänessä. Joo, mun mielestä monta kuukautta on vielä tosi lyhyttä. Se aika. on tosi. Lyhyt Tämä lyhyt on huomannut, että välillä itselle on kestänyt joku vuosi tai jopa niin kuin enemmänkin päästä niin. yli kokonaan siitä, että että tota, et, et harvaan muutamassa kuukaudessa täysin oh, yli niin. jostain asiasta. Ja mun mielestä se on ihan fine, että nyt pulman kysyjä ei ole vielä päässyt yli. Se vie mm. tosi paljon aikaa, se vie ihan älyttömästi aikaa ja se vie vielä tosi paljon enemmän. Niin kuin aikaa, jos näkee, että se toinen ainakin vaikuttaa siltä, että on päässyt paljon pidemmälle eroon ää, niistä ehkä erojälkeisistä surutuntemuksista, kun on itse mm. päässyt, mutta kaikki ajallaan. Ja välillä jotkut elää semmoisessa niin itsekielossa, että mm. yrittää just harhauttaa itseensä deittailemalla paljon, ja näin vaikka oikeasti olisi surullinen siitä erosta. Mutta mun oikeasti... Vastaus tähän pulmaan on se, että muutama kuukausi tai oikeasti vuoski on vielä aika normaalia aika surra eroa. Että mielestä... ei mitään hätää sen suhteen. Ja aika parantaa yksinkertaisesti, aika parantaa haavat. Joo ja ehkä niin kuin kaikki toi mitä sä sanoit, aika parantaa haavat. Mä ymmärrän, että tossa tilassa niin ei ole kauhean kärsivällinen olo tai sellainen olo, että vitsi mä haluan hyväksyä sen, että mä tuun olemaan vielä rikki monta kuukautta. Mm. Niin ei välttämättäkään. Voi olla, että sä oot huomenna ok. Mutta jos sä mietit sitä, että teillä on ollut vielä eron jälkeen on niin tavallaan kuinka kauan siitä oikeasti on, että olette pistänyt välit kokonaan Just poikki. Tain. Koska oikeasti, että sä tuu pääsee ihmisestä yli, ellei että ekat niinku, cut off kommunikaatio ihan kokonaan. Ja sit sä keskityt mm. vaan ittees, sit sulla on se sun healing era, ja sä hyväksyt kaikki tunteet, sä hyväksyt sen, että sä haluut olla senkaan vielä. Oli se kuin huonoisuudet, toksinesuudet tai mitä ikinä, mistä tässä onkaan kyse. Sä hyväksyt, että sulla on huono olla ja sulla on ikävästä ja sä niin kuin hyväksyt tavallaan kaikki ne tunteet ja sä harjoitat sun kärsivällisyyttä ja annat itsellesi aikaa parantua, koska ei tossa on niin kuin... ei se välttämättä tapahdu yhdessä, yhdessä, voi tapahtua ja ehkä tää sun nyky... tai älä edes keskity, mitä sun ex-kumppani tekee. Mm. Ihan sama, mitä se tekee. Ihan sama, vaikka se deittailee, Mä voin sanoa, että mä oon tehnyt sitä, että mä oon ollut ihan rikki mun eroista ja mä oon heti ollut sille okei, okay, äkki äkkiä treffeille, äkkiä laastaria mm. päälle, tietä, silleen, ja se ei ole todellakaan ollut hyvä. Mä huomaan sen jälkeen, että mä en halua mennä vaikka treffeille kenenkään Mä en oikeasti katsele niitä, se on sellainen hetken mieliohde, mikä parantaa sitä oloa, mutta se ei oikeasti paranna mitään. Eli sä et ikin voi tietää, mitä se ihmisen mielessä menee, mutta eikä sun tarvikkaa tietää. Just näin. Focus on yourself oikeasti. Kyllä ja istu niiden tunteiden kanssa ja anna itselle Just näin. Aikaan. Älä kiellä niitä fiiliksiä sulta. Keskity vaan niinku tällä hetkellä. Yritä ottaa kaikki ilo irti siitä, että sä elät nyt vaan itsellesi. Mm, kyllä. Se on helpompi sanottu kuin tehty, mutta... On ja sille en mä tiedä, ehkä sullekin tulee säitä tai uutta ja kivaa kohta. Kesä tulee. Kesä tulee, sehän tulee äkkiä. Mm. Seuraava pulma. Erottiin eksänkaa hetkellisen suuren välimatkan ja itsensä keskittymisen vuoksi. Miten saada toinen tajuamaan, että yhdessä voi kasvaa ja välimatka ei olisi este? Musta vähän tuntuu, että ketään ei voi saada tajuamaan mitään, mitä Jos ne ei halua taju tajuta, just näin. <minapri> <sutuksella> <minapri> <minapri> Jos ei se niinku taju itse, niin haluat saada ihmisenkaa, ihmisen kanssa, joka ei halua tajua tai tajuu, koska sitten se ei ehkä vaan halua tehdä sitä. Ja joskus niinku tilanne vaatii sen, että molemmat niinku elää sitä omaa elämää, ja kasvaa omiin suuntiin ja katsoo sitten, että kohtaako ne ikinä vai ei. Niin kuukausien tai vuosien päästä. Mm. Mm. Mutta en mä ikinä itse henkilökohtaisesti eläisi niin, että mä niinku olettaisin, että... Jos te eronnut, että te voitte kasvaa tavallaan niinku yhdessä tai yhtä samaan paikkaan. Mm. Että ehkä niinku tässäkin vaiheessa mietin, että... Hmm. Että ehkä niinku joo, keskity ittees ja tavallaan voit sä, voit sä niinku ilmaista mun mielestä ehdottomasti hänelle, että hei, että jos hänen huolenaihe on se, että te olette erillään ja te kasvatte erillään tai mitä ikinä, niin sä voit sanoa, että no tiedät sä mitä, että vaikka tilanne on tämä, niin mä silti haluan katsoa tämän kortin sunkaan. Mä haluan olla sunkaan, mä haluan yrittää kasvaa yhdessä. Sä voit sanoa, sä voit ilmaista kaiken ton rehellisesti. Ja jos se ihminen oikeasti haluaa olla sunkaan, niin se on sille totta, niin mäkin, sun. Että mä en halua päästä susta irti mm. ja mä haluan yrittää. Ja sitten voitte yrittää. Oli kyse välimatkasta tai kasvamisesta erilleen tai mitä ikinä. Mutta mitään ei kannata pakottaa, koska asiat kyllä menee, miten ne kuuluu mennä. Toista ei voi pakottaa ymmärtää noita asioita. Etkä sä halukkaa? Sä haluat olla jonkun joka ei päästä sua Joo. siitä ovesta ulos. Sä haluat olla sen kai, joka ei päästä sua niin kuin sen sormien välistä. Ja se pitää susta kiinni, ja se kokee, että ei vitsi, tää on se tyyppi, kau mä haluan olla. Ja te keksitte teidän omat säännöt ja rajat siihen parisuhteeseen, mm. miten se toimii. Mm, kyllä. Huhu, siis oikeasti nämä pulmathan on oikeasti tosi niinku vaikeita. Ihan on, niinku... on. Siis ihan käy työstä, kun miettii noita. Joo, Huhu. ja siis nämä on just näitä hetkiä, tiedänsä, kun Saat oot yökylässä sun kavereiden kanssa, että te iltaa joo. ja sitten kaikki niinku omia parisuhteitaan pohtii Kyllä. ja miettii. Ja yleensähän niinku kaikilla on ainakin sille yksi joku juttu, mihin vaikka just siinä kahvittelu tai yökylä hetkenä käsitellään yksi pulma. Musta tuntuu, että tässä on ollut niin monta jo. Niin älä musta tuntuu aina Mutta mä haluan selvittää nämä kaikki. Mäkin joo. Ja siis niin aina on se yksi frendi, on tavallaan se isoin pulma. Sit siihen keskitytään. Kaikki perspektiiviä ja haastetta siihen ja mietitään. Okei. Okay. Mennään meidän seuraavaan pulmaan. Miten pystyn päästämään irti parisuhteesta ihmisen, ihmisen kanssa, jota rakastan hulluna, mutta jolta en saa henkisesti kaikkea mitä tarvisin? Siksi usein vie enemmän voimia, mitä antaa. Ja siksi mietin, että tämä varmaan loppuu jossain vaiheessa. Hmm. Mikä syy siinä on, että se ei voi antaa henkisesti kaikkea? Tarina ei sitä kerro. Mä uskoisin, että. Tavallaan tämä ihminen kokee, että niin. hän ei niinku saa sieltä henkisesti kaikkea, mitä tarvitsee. Eli periaatteessa... Mutta rakastaa tiedä. kumminkin tosi paljon. Rakkaus ei tiedä, riitä. Rakkaus se, ei aina riitä kaikkeen. Riita, et... Et vaikka kuinka rakastaisi, mutta jos siinä ei kaikkea. Se henkinen puoli on nimenomaan mm. parisuhteessa rakkaudessa mun mielestä se niinku 80 prosenttia. On. Siis, siis se niinku... Ja jos sitä ei saa, niin silloin se suhde todennäköisesti ei voi toimia. menee vähän samaan kuin tuo äskeinenkin pulma, että sä et voi pakottaa toista antamaan mm -hmm. henkisesti kaikkea, jos ei ole kykenevä siihen tai halua tehdä sitä. Jep, Et periaatteessa toi on niin, tiedättekö, nämä parisuuden asiat on niin vaikeita, kun ne vaatii sen divine timing ja Just tähdet näin. kaikki oikein ja kaikkeen pitää klikkaa, siis se on niin vaikea, että ne tunteet, mm -hmm. kun ne ei vaan niinku riitä aikuisten ihmisten elämässä yleensä, että se, niinku, se on tosi haastavaa, että se, mitä mä harjoittaisin, on sitä irtipäästämistä ja sitä luottoa elämään ja siihen, että jos joku asia ei tunnu hyvältä, niin ei kannata niin kuin, pakottaa sitä. Just jos näin. Kyllä ne, niin kuin, ne, asiat loksahtaa kyllä paikoilleen. Ja mä uskon myös siihen, että kannattaa yrittää tietenkin nähdä vaivaa sen asian eteen. Ja kannattaa aina niin kuin, yrittää, niin kuin, jos sä haluat oikeasti, että haluat niin kuin, menettää tätä ihmistä, niin sä laita sun kaikke siihen. Kaiken. Unohda sun ego, mm. kaikki. Ja sit sä ainakin tiedät, että sä teet jos ei se vieläkään se toinen ihmisen, ihminen tavallaan tuu sua vastaan, tai se ei riitä, tai se ei niin kuin henkisesti pysty antamaan niitä asioita, niin sitten se on meant to be. Ei se voi mitään. Just näin. Ja niin kuin tosiaan todettiin, niin kahdeksan biljoonaa eli kahdeksan miljardia ihmistä löytyy tästä maapallosta. Kyllä sulle <laughs> löytyy vielä joku toinenkin rakkaus, joka antaa sulle henkisesti sen kaiken. Kyllä. Mm. Okei. Okay. Voidaanko ottaa vielä yksi? Otetaan vielä yksi pulma. Okei. Okay. Meidän viimeinen, viimeinen pulma tai kysymys Mm -hmm. Tämä ei liity nyt enää rakkauteen. Meillä on ollut paljon Okei. näitä eroja rakkauteen liittyviä asioita. Joo, tuntuu, että ihmisillä oli eniten niin kuin suhteisiin liittyviä pulmia ja että mun mielestä me ollaan täysin väärät ihmiset antaa niihin kyllä mitään. No siis tavallaan, mutta oh, tavall siis, tavallaan monta mieltä, mutta tavallaan. Mä oon sitä mieltä, että no en mä tiedä, mm. kyllä meillä on. Niin kuin, on meidän kokemusta. Meillä on kokemusta mm. ja tavallaan, en mä tiedä, me ollaan molemmat tehty, mikä meistä tuntuu hyvältä, mikä, mm. miten, niin kuin, en mä tiedä, tässä vaiheessa elämää, mä oon ainakin onnellinen tyytyväinen siihen, Just missä näin, olen... tyytyväinen siihen, missä mäkin on joo. Mutta tota, että että just ehkä tämmöiseen, miten se sanois, että et miten pitää parisuhde olla millä hyvänsä, niin me ei olla kyllä ne, jotka antaa siihen vinkkuja. Mä liputan niin. ihan siis sinkkuelämän puolesta tällä hetkellä no, siis täysin. mä oon ehkä vähän nyt enemmän Disney-laavia rakkauden ja parisuhdeelämän puolesta mm. tällä hetkellä, mutta mä sanoisin, että ja sille, ei sille että väkisin, jos ei se tuu, mutta mä tavallaan niinku rakastan rakkautta, ja mä rakastan, niinku musta parisuhteet on ihania, mutta mä uskon myös siihen, että, ja vaikka mä uskon, että niihin pitää tehdä duuni, niin mi, mä en usko, että mitään pitää pakottaa. Että joo, mä uskon, että on turbulenttisia aikoja, tulee töyssyjä, mutta tiedätkö sille ne hetket on niitä, että sä kuitenkin haluat mennä ne, sen ihmisen kanssa läpi, että sitten te tavallaan käsikädessä meette ne kaikki vaikeat asiat, että te käsittelette ne, ja te haluatte olla yhdessä, mutta kaikki ei halua, ja sekin on vain. Mm. Siis todellakin. laki, siis sekin, se on ihanaa. Mutta viimeisen pulman pariin. Joo. Mulla on tällä hetkellä todella stressivapaa ja turvallinen työpaikka Lempikaupungissa, jossa on muutama kaveri ja asun lähellä vanhempia. Mm -hmm. Nyt sain työtarjouksen, jossa tienaisin 30 prosenttia enemmän, mutta tämä tarkoittaa, että pitäisi muuttaa uuteen kaupunkiin ja pelottaa, että jäisin yksin, vaikka ajomatka on vain tunti kaupunkien välissä. En osaa päättää, mitä tehdä. Näitä oli muuten pari kysymystä tällaista, että mitä tehdään, jos haluaa muuttaa uuteen kaupunkiin ja uudet kaverit ja tiedätkö sä kaikki tämä. Joo, noitakin oli muutamia. Mä sanoisin, että ajomatka menee vielä tosi tosi nopeasti. Niin menee. Ja sä voit mennä vaikka viikonloppuisin tai silloin, kun sulla on niitä vapaita, sä voit mennä sun kavereille yökylään ja jopa sä saatat saada enemmän irti siitä ajasta. Mm. Silloin, kun sä tiedät, että se ei ole aina niin kuin minuutin kävelymatkan päässä saatavilla se yhteinen aika. Kyllä. Mä ehdottomasti lähtisin ja hyppäisin siihen uuteen työpaikkaan. En pelkästään sen palkan takia, vaan ihan yep. vaan sen kokemuksenkin takia. Ja aina voisit palata ja muuttaa takaisin, jos se ei jostain syystä tunnu oikealta. Mutta tota, mehän ollaan kumpikin meistä siis asuttu ulkomaailmaan. Itse asunut yhdeksän tunnin ää, lentomatkan päässä ja näin. Ja silti niin kuin kaikki ystävät on säilynyt ja pysynyt. Niin, ja sä oot asunut monta kertaa Euroopassa. Ja Kuopiossa opiskellut. Et, et, mä, mä tavallaan, niin ku... En mä tiedä, mun mielestä silleen, jos sä haluut lähteä edes vähän, mm. niin lähe, kato se kortti. Kyllä. Sä voit aina tulla takas. Just näin. Mä tulin esim. syksyllä aikaisemmin takas Suomeen, koska musta tuntui siltä, että mun piti tulla takaisin Pariisista aikaisemmin. Mun piti olla se paljon pidempään, mun piti olla... mulla olla, että mä haluan takas Helsinkiin, mä haluan elää täällä sitä mun mm. Että tavallaan sä voit aina tulla takas. Asiat kyllä järjestyy niin kuin niiden kuuluu mun mielestä ota se riski, luota sun ystävyyssuhteisiin ja tunti ajomatka ei mitään. Siis ei mä olen, mielestä. Mä oon ajanut niinku Helsingistä Porvooseen joka päivä myös opiskelee aikoinaan ja mm. se on tyyli niinku melkein tunnin ajomatka. Et ei noin niinku, ei ole niinku matka aika mikään. Ei ole. Ehdottomasti lähet vaan kokeile rohkeasti. Jep. Ja kaikille muillekin, ketkä kyselee, että miten saa ystäviä, miten sopeutuu mm. ja näin, niin tavallaan harrastuksistahan niitä ystäviä saa, työpaikalta saa ystäviä. Niitä voi löytää tosi monesta eri paikasta, mutta se vaatii aika paljon kärsivällisyyttä uudella paikkakunnalla, koska tietenkin kaikki ei tapahdu välttämättä hetkessä. Tai uusi koulupaikka. Siinkin siin, mä sanoisin, että vuosi kestää oikeasti, mm. että sä niinku muodostat sellaisia yhteyksiä ihmisten kanssa ja pystyt niinku rakentamaan sun elämän uuteen paikkaan. Kyllä. Mutta onneksi elämä on pitkä. Onneksi elämä on Et pitkä vaikka kestäisi vuosi, niin se on tosi lyhyt, tai loppujen lopuksi tosi lyhyt aika elämästä. Niin, eikä se mene niin, että sä oot vuoden lyhyt, niin. eh, lyhyt siis yksin, että sä oot vuoden yksin, ja sitten se tapahtuu, mm. vaan koko ajan ne niinku, ihmissuhteet kehittyy, ja sulla on tekemistä. Ja mikä noissa on niinku, ihanaa, varsinkin jos oot niinku, nuori, 20, -20 esimerkiksi, jonka kuuluukin keskittyy itteensä, niin saat sitä omaa tilaa, omaa aikaa, ja teet sä, on niitä parhaimpia kasvutarinoita. Kyllä. Ainakin mun kokemukseni. Ehdottomasti. Joo, on ollut parhaita kokemuksia. Ollaan me sitten tultu takaisin mm -hmm. aikaisemmin, kun on pitänyt vai ei, niin se on ollut aina siis, en katuisi kyllä mitään niitä, kun on en muuttanut jonnekin mitään. muualle. Yep. Se on parasta oikeasti. Ja. ja koskaan ei olla erkaannuttu meidän kavereista. Ei. ei. Ja jos on näin käynyt joidenkin kanssa, mä en ole varma, onko mulla käynyt, mm -hmm. mutta silloin sen on kuulunut tapahtuu ihan muistakin syistä. Että... Niin, ei edes muista. Niin, ei edes muista. Jos, jos ne on, on niin, niin tärkeitä. <coughs> <friendei. tos> Apua. <laughs> Eiks niin? Mut joo, tässä ei olla meidän pulmat. Siis huhu, Mut mutta piirtein on taas ollut kunnon Dr. Philina huh. täällä. Kyllä. Antanut kaiken. Terapiasessio. Tiedä, Toivottavasti tota, näistä vastauksista ja meidän perspektiiveistä oli apua teille. Toivottavasti. Tai saitte jotain irti näistä. Kyllä. Kyllä. Eikä muuta. Ja jotenkin hauska huomata, että tosi moni kamppailee samantyyppisten pulmien kanssa. Niin, Eli jos jotain helpottaa, et ole yksin pulmien kanssa. Meillä oli... Aika, aika paljon niin samantyyppisiä pulmia. Joo. et ei niinku, niin varmasti, että et ole yksin ikinä sun oman pulmaskaan, ja vaikka joskus mm -hmm. tuntuu sitten, että kaikilla muilla menee paremmin, tai kellään muulle ei ole näitä haasteita tai ongelmia, niin on, kaikilla meillä on niitä. Ja sille en mä tiedä, se pitää, teet vaan parhaas, yrität parhaas, ja Kyllä. se riittää, ja luotetaan siihen, että elämä vie meidät sinne, minne meidän kuuluukin mennä. Sori, nämä on nyt tällaisia tosi niin ympäripyöreitä ja jotkut ihmiset on silleen, no anna mulle konkretiaa, mutta niin toi on tavallaan se ydin siinä. Mä Joo, mutta ite... nämä on ympäripyöreitä asioita myöskin niin. vähän. Ja ne vaan pitää Ympäriä. oppia. Pitää pitää, pitää pitää vaan hauskaa. Elämä ei saattaa liian vakavissaan. Just näin. Ja mun mielestä pitää aina muistaa se, että, että älä luota siihen, että sun onni löytyy toisen ihmisen kautta, Joo. vaan se löytyy just itsestäsi. silleen, että sä oot ok sun oman itsesi kanssa. Vast sen jälkeen sä voit lähteä rakentaa jotain jonkun toisen kanssa. Ja kaikki tulee myös omalla painolla. Kyllä. Kaikki parisuhteet, ystävyyssuhteet, työpaikat. se asiat kyllä ratkeaa. Tietenkin sun täytyy tehdä eforttia niihin, mutta just niin kuin Emppu sanoi, niin Se kaikki lähtee susta itsestäsi. Kyllä. Ja se pitää oivaltaa. Se, vaikka sä tiedät sen, se pitää oivaltaa. Mm. Hei, Onko Mäli jakso purkissa? On on Purkka purkissa. Hei, kiitos tosi paljon kaikille, ketkä laitoitte meille Instagramissa näitä pulmia. Me avataan joka viikko meidän Instaan kysymysboksiin, että voitte osallistua meidän jaksoon laittamalla sinne kysymyksiä meille. Kyllä. Ja hei, muistakaa YouTubessa ja Spotifyssa myöskin seurata meitä. YouTubessa laittakaa kello päälle, tilatkaa Klangin kanava, se ei maksa mitään, kun tilatte sen. Muistakaa tilata se. Ainoa, mitä teille käy, on se, että te saatte ilmoituksen, kun meidän uusi jakso tulee, kun laitatte sen kellon päälle. Hei, kiitos kysymyksistä, kiitos kuulijoille. Palataan taas ensi viikolla. Jep, nähdään taas ensi viikon torstaina, silloin roppaa meidän uusi jakso. Ja muistakaa seuraamet IG-stilillä, at bff -podi. Juurikin näin. Moi moi!